Hei, tässä lukee opintoneuvoa. Joo. Kysytään sieltä. Kysytään vaan. Joo, mitäs teillä on mielessä? No meillä olisi ensimmäisenä tämmöinen kysymys, että mitkä ammattikorkeakoulututkinnot hyväksytään pohjakoulutuksena, kun mä olen niinku röntgenhoitaja ja hän on niinku ensihoitaja, eli käykö meidän tutkinnot niinku pohjakoulutuksesta? Teidän pohjakoulutus käy oikein hyvin tänne. Meillä on paljon sairaanhoitajia, kätilöitä, terveydenhoitajia. Meillä löytyy myös laboratorion hoitajia. Et meillä on hyvin laaja skaala terveysalan AMK-opiskelijoita opiskelijoina. No, tarvitaanko sen pohjakoulutuksen lisäksi sitä työkokemusta? No, sitä ei tarvita. No, miten paljon sit siitä pohjakoulutuksesta, siitä AMK-tutkinnosta voi saada niin kuin hyväksi lukua, kun tänne tulee opiskelemaan? No, se on oikein hyvä kysymys ja usein kysytty kysymys. Meillä korvataan 120 opintopistettä AMK-koulutuksesta, eli sitten jää enää suoritettavaksi 60 opintopistettä, niin sitten olette jo tavoittaneet alemman korkeakoulututkinnon, terveystieteiden kandidaattitutkinnon. Joo. Ja tämä 60 opintopistettä on suunniteltu suoritettavaksi ensimmäisen lukuvuoden aikana. Okei. Hyvä juttu. Meillä oli vielä sitten viimeisenä kysymyksenä tämmöinen, että kun me ollaan molemmat työelämässäkin oltu jonkin verran, että no kuinka paljon tämä sitten täytyy olla läsnä näissä opintojen aikana niin kuin täällä laitoksella? No, perusperiaatteena meillä on se, että kaikki luennot on vapaaehtoisia. Mutta sitten meillä on myös paljon seminaari- ja pienryhmätyöskentelyä, joissa sitten on läsnäolovelvollisuus. Joo. Okay. Ja se liittyy siihen, että tulevissa maisterikoulutukseen johtavissa tehtävissä joudutte paljon argumentoimaan ja johtamaan alaisia, niin on hyvä oppia tällaisia johtamistaitoja. Joo. Ja niitä opetellaan nimenomaan näissä seminaareissa ja pienryhmissä. Okei, no toi on kyllä ihan kuulostaa loogiselta sinänsä. Joo. Mut hei, tosi kiva, että sulla oli aikaa vastata meidän kysymyksiin. Me saatiin kyllä hyvin vastaukset meitä askarruttaneisiin asioihin. Oli tosi kiva, kun tulitte käymään. Eikä muuta kuin tsemppiä lukemisiin. Kiitos. Kiitos.